niin viime kisassa, jos joku ei kuulu, niin kyseinen kilpailija juoksee meidän miespuolisen tuomarin ohi. Ihana Tuomas. Ja Tuomaksen katse nousee saman tien kontaktista pois ja maa. Saatikohan sitä videoa? Se on loistavaa. Se oli niinku läheltä piti. Se ei ole enää läheltä. Ai, tykkään elikkä aisteesta. Ja näin, annetaanpa aplodit, mitä sen verran tehtiin töitä, että... Joo, eli nyt sitten...